Hyvää huomenta ja tervetuloa uuteen videoon. Ja tällä kertaa merellä Piliikillä, vaan me ollaan Hiukkavaarassa Valkeasjärvellä jo käyty monen vuoteen täällä. Ja nyt kun on tuo Eagle Eye live-systeemi, niin lähdetään sen kanssa täällä vähän nyt kattelemaan. Ja tätä lunta nyt tässä nimittäin on tämmönen hyvä 40 senttiä, niin ei jaksa. Toi tarkoitus lähteä tonne Liminganlahdelle, mutta ei sinne jaksa lähteä tarpomaan polvia myöten hankeen. Niin me ollaan sitten täällä vähän pienemmällä järvellä. Mutta me nyt tutkitaan tätä järveä ja katsotaan löytyykö tätä mitään kallaa. Täällä silloin aikoinaan kun tuli käytyä, niin täältä ei hirveästi mitään kallaa tullut. Niin lähdetään kattelee. Lähdetään tuosta. Lyön englanniksi. Oho, sehän on. Lähdetään kattelee. Jos me sieltä jotakin nähtäis. Siellä olisi mahdollisesti jo joku. Joo. Mutta mepä tästä lähdetään luotailemaan ja kattelee ja siellä on jotakin kiviä tai jotakin pörheikkoja tai sitten kaloja tuolla pohjassa. Joo, ei enempää nyt ihmetellä tämän kanssa, vaan me aletaan piliikkiä. Katsotaan, jos me jotakin saataisiin ihan ylös asti. Aika kaukana tuo luotain tuolla, kun on niin paljon tätä hankia tässä. Heti löydettiin jotain kallaa. Kolme kallaa tuossa menee pohjassa, mutta ne on aika pieniä. Ja se nyt, jos ne on pieniä, niin ei ehkä mikään fiksuin idea ole tarjota 7-senttistä small fishia niille. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kallaa tuossa. Onko tää 7? Katsotaan nyt vähän mihin ne alkais ottaa. Kaveri pliikkii pienellä tasurilla tuossa. Pliikitään nyt sillä millä ne kalat tulee. Ajattelin tässä, että jos ne nyt on noin passiivisia on, niin pistetään morri tuohon toisen vappaan ja aletaan nypyttää morrilla niitä. Katsotaan mitä ne on. Vähän sellainen pelko on, että nuo on särkiä. Ahventahan tässä nyt varmasti on tässä järvessä, sitä me ollaan joskus saatukin. No siellä no haukiakin on nyt joka ikisessä ojassakin mitä Suomesta löytyy, niin on haukia ainakin. Kyllä me nyt katsotaan morrilla, että mitä nuo on. Ja nyt samalla testataan mitä viime videolla tehtiin näitä vapoja 2 kappaletta, niin testataan nyt näitäkin tässä samalla. Tää tekee kyllä omat haasteensa piliikkiä samasta reiästä tämä anturin kanssa, mutta en mä ala tekee eri reikää ennen kuin alkaa oikeasti kallaa tulemaan. Ei oikein ole niinku morrin peräänkään. Jos ne ei pienen kultamorri ota, niin turhakaan niillä on 7 senttistä small fishia yrittää tarjota. Eikä jää pitkäksi aikaa näitäkään enää, jos mä tästä ota. Sieltähän tuli ensimmäinen. Tehtiin uusi reikä ja morria taas nypyt, että mitä se on. Tämmöinen pikku ahvenjäne näkyy olla. Nyt ne oli otilaa sentään. Sieltä tuli ensimmäinen, eli on täällä kallaa. Nypytellään nyt tuossa morrion hetki, että jos me videokin tuosta kun saataisiin, sitten me lähdetään toiseen kohtaan ja yritetään nostaa jotakin isompaa kallaa. Ja tämäkin, ei pitkästä aikaa edes joku kalaa tuli. Katsotaanpa yhdessä vähän. Tuossa on tämmönen järkyttävää parvi tuomusta pikkua haaventa. Sieltä heti tulee. Nytkö ne innostu syömään? No, onko se edes kiinni mitään? Ei, pääsi irti. Nytkö ne sitten syöpi?
Pääsi tämäkin. Mä aina heitän tänne hankeen tämä vavaan, niin ihan lumeen peilossa. Ja tää ei pitänyt sattaakaan lunta tänään ennusteen mukaan. Ja nythän täällä alkoi pyryyttämään tätä. Nyt paljon vielä tulee, mutta sen verran, että pakko se on kohta lakki laittaa päähän. Tää on sen verran lämpöinen päivä, että mä oon avopäin pyykkinyt tähän asti. Karvalakki meinaa olla niin hirviä lämpöinen pitää pääse. Nytkö näistä passivoit? Nyt sitä tulee joku. No voi hyvänen aika. Mä vähän muistelinkin tästä järvestä, että se on tämmöstä tämä meininki. Varmaan isoin ahve mitä ikinä täältä saanut, niin varmaan 100 grammaa. Kun melkein joka reikä minkä tekee, niin se on kymmenkunta kallaa heti oottamassa. Katsopa tätä meidän näyttöä taas. Tuolta se näyttää joka reijän kohdalla. Siis tuo on ihan mahoton määrä tuommoista siliippua. Siis ihan älytön määrä siliippua. Joka puolella. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sitä on aivan valtavasti tätä pientä. Mutta missä kaikki isommat kalat sitten on? Ja on tässä nyt tullut semmonen, no varmaan kohta 20 reikää kairattua ja tälle alueelle, niin tässä pyörittyä ja ei oo oikein mitään. Nyt kokeillaan tuota matalampaa vielä tästä ja jos nyt ei ole mitään näkymään, niin sitten lähetään pois. Alkaa vähän hengästyttää tämä, kun on täällä hangessa tullut. Tuo on melkein polviasti lunta, niin melkoinen homma kahlata täällä hangessa. Mutta me aletaan tähän rannempaan tekemään reikiä ja katsotaan, jos me jotakin. Jos se matalassa olisi ne kalat sitten. Mutta minä jatkan kuvailua, jos me jotakin kalahavaintoa saan täältä jostakin. No nyt sieltä hyökkää jotakin tänne morri. Joku pikku tirjäisparvi hyökkäsi taas. Ne on nämä sintit täällä matalassa. Jep. Juu. Kyllä se varmaan alkaa reissu pikkuhiljaa olla siinä, kun tässä melkein joka reijän kun tekee, niin on vähän tämmönen tämä meininki, että tosiaan nyt näkyy jonkun verran sitä kallaa, että sinne heti tulee tuota pikkusinttiä ja sitten tuota ehkä yksi siinä käy tärppäämässä ja käy kiinni ja sitten ne kaikki passivoituu tuohon alle ja joka reikä vähän sama juttu mitä ollaan tehty. Tässä on niinku toistakymmentä reikää ollut tismalleen sama homma, että tismalleen sama homma, että ne sieltä se yksi sintti saattaa just tulla. Ja sitten jatkuu tämä tyhjän pompottelu, niin kyllä mä vähän veikkaan, että se alkaa nyt tässä olla ja me aletaan pikkuhiljaa autolle kävelemään. Ehkä muutama reikä vielä tehdään tuossa ja vähän nyt semmoiselta pikkusinttimestaalta nyt vähän vaikuttaa tämä järvi. Onhan se, kun tästä ehkä aika pieni osa loppujen lopuksi tuli nyt käytyä, mutta en tiedä. Se on oikein ja sitten tässä on kuitenkin aina pyöritelty tuota anturia jonkun vertaa tuossa ja katseltu ympärillä mitä siellä näkyy, niin ei melkein yhtään näy kalaan liikettä tuolla oikein missään. Saattaa ja se on aika pitkään, että mä makaan jossakin tuolla pohjassa ne kalaa tästä kun reijän tekee ja heillä ottaa lätkää pari kertaa, niin ne sieltä jostakin pohjasta tulee sitten. Ja siihen, ettei yhtään aktiivista ole. No, mutta katsotaan nyt mitä tässä käy. Tässä on jotakin kalaa ainakin. Ettei aivan tyhjä reissu ollut. No niin, kyllä se nyt tuli tämä pyykkireissu tässä. Ja aika vähäistä oli ahvenen tulo, mutta
semmoista se välillä homma on. Se aina. Saatiin me nyt jotakin kuitenkin. En tiedä, tuleeko sitä käytöstä joku päivä uudestaan täällä testaamassa vähän, että löytyisikö sitä isompaa ahventa, mutta se on sitten sen ajan murhe se. Mutta kiitoksia videon katsomisesta ja me palataan seuraavalla videolla. Moro!